Tervetuloa! Ehkä olet täällä, koska ymmärrät suomea, mutta puhuminen on vielä vaikeaa. Teet virheitä etkä tiedä miksi. Näytän sinulle, miten yhdellä kikalla parannat suomeasi heti. Hei ja lämpimästi tervetuloa pieneen Suomen oppijoiden podcastiimme. Minä olen Mika. Asun Helsingissä ja olen tosi iloinen olla täällä tänään. Hei myös minulta. Olen Anna, asun Turussa. Rakastan puhua kielestä. Kerrotaan heti, miksi teemme tätä podcastia. Haluamme auttaa sinua ajattelemaan suomeksi ilman jatkuvaa käännöstä päässä. Se kuulostaa vaikealta, mutta on mahdollista. Pieni vinkki. Laita tekstitys päälle, jos et ymmärrä jotakin. Silloin seuraat keskustelua helpommin. Tänään puhumme siitä, miten reagoit arjessa suoraan suomeksi. Tavoitteemme on, et käytä ensin äidinkieltäsi, vaan löydät heti sopivat suomen sanat. Monet oppijat kamppailevat juuri tämän kanssa. Näen sen joka päivä koulussani. Oppilailla on paljon sanoja, mutta he ajattelevat ensin englanniksi, espanjaksi tai arabiaksi, ja silloin keskustelu takeltelee. Minulla oli ennen sama, kun opiskelin ranskaa. Halusin aina kääntää kaiken ja olin siksi hidas, mutta kun aloin harjoitella valmiita fraaseja, tilanne parani. Juuri tästä puhumme tänään. Käymme ensin läpi, miksi pää kääntää. Sen jälkeen näytämme pieniä harjoituksia, jotka treenaavat aivoja, ja lopuksi sinulla on päiväkohtainen suunnitelma. Ennen kuin aloitamme, kysyn sinulta, Anna. Käännätkö sinä joskus vielä, kun opit uutta kieltä? Voi kyllä, alussa se tapahtuu aina. Opiskelen nyt vähän japania. Huomaan, että pääni ajattelee ensin suomeksi, mikä on hassua, koska minun pitäisi kuunnella omaa neuvoani. Rehellistä, kiitos. Uskon, että monet kuulijat tuntevat nyt olonsa ymmärretyksi. Ehkä he kuuntelevat ja nyökkäävät juuri nyt. Totta. Ja te, hyvät ystävät, voitte myöhemmin kirjoittaa meille, missä vielä käännätte. Se kiinnostaa meitä kovasti. Mutta ensin iso kysymys. Miksi aivosi pysyvät äidinkielessä? Ne etsivät turvaa. Kääntäminen tuntuu turvalliselta, mutta se vie aikaa. Se on kuin pyöräily apupyörillä. Ne tuovat tukea, mutta olet hitaampi. Jonain päivänä ne pitää irrottaa, muuten et aja koskaan vapaasti. Hieno kuva. Siis, ensimmäinen tavoitteemme tänään on ymmärtää apupyörät. Sen jälkeen poistamme ne yhdessä. Älä huoli, emme kaadu. Harjoittelemme hitaasti ja lempeästi. Jokainen voi onnistua. Tämä podcast kestää noin 30 minuuttia. Se on sopiva kuunneltavaksi kävellessä tai kokatessa. Juuri niin. Heti tämän pienen johdannon jälkeen aloitamme ensimmäisen suuren kysymyksen. Pysy siis mukana. Ravista hartioitasi ja hengitä syvään. Valmis, sitten mennään. Olen utelias. Mika, aloita sinä kysymyksellä, miksi vielä käännämme? Erittäin mielelläni. Teen nyt 3 pikakysymystä. Kuulijat, vastatkaa ääneen tai hiljaa, mutta nopeasti. Ensimmäinen kysymys. Mikä on lempiruokasi suomeksi? Toinen kysymys. Paljonko kello on nyt? 3. kysymys. Mitä teet huomenna aamulla kello 8? Oho, tämä tuntuu jo pieneltä testiltä. Minun piti miettiä hetki, mutta se sujui nopeasti. Hyvä. Jos joku mietti pidempään, syynä on usein sisäinen käännös. Juuri siksi jatkamme tästä tänään. Luulen, että tämä riittää aluksi. Sukelletaanko nyt syvemmälle? Erittäin mielellään. Siirrytään siis pääkysymykseen. Miksi käännämme mielessämme? Aloitetaan. Ennen kuin teemme sen, Mika, saanko kertoa lyhyesti, mitä huomaan oppilaissani? Se sopii hyvin. Totta kai, kerro. Hyvä. Monet aloittelijat kuulevat kysymyksen suomeksi. He rakentavat päässä heti sanasta sanaan käännöksen.
He unohtavat, että suomi käyttää toista sanajärjestystä. Syntyy kaos ja he vaikenevat. Tämä näyttää, kuinka tärkeä aiheemme on. Erittäin havainnollista. Kiitos esimerkistä. Nyt varmasti kaikki ymmärtävät, miksi puhumme tästä. Miksi käännät yhä päässäsi? Selvitämme nyt, miksi monet oppijat kääntävät edelleen, vaikka he jo tuntevat monta sanaa. Näen 3 suurta syytä. Ensimmäinen, virheiden pelko. Toinen, vanha tapa. 3, kuuntelurutiinin puute. Pelko on todella vahva. Ajattelee, että virhe kuulostaa nololta. Siksi odottaa, kunnes lause on täydellinen. Hiljaisuus on usein pahempaa kuin pieni virhe. Aivan. Kun oppilaani ovat hiljaa, keskustelukumppani ei ymmärrä mitään. Rohkea vaikka väärä sana auttaa jo paljon. Muistan kouluni. Englannin tunnilla halusin aina suunnitella koko lauseen. Silloin aihe meni jo ohi. Tyypillistä. Tunnetteko tämän, kuulijat? Haluat sanoa jotakin, mutta suu ei aukea. Päässä näet punaisen stop-merkin. Juuri tuon merkin poistamme tänään. Katsotaan jokainen syy erikseen. Aloitetaan virheiden pelosta. Pelko syntyy, kun luulee, että kieli on koe. Mutta arki ei ole koe. Ihmiset ymmärtävät usein puolikkaita lauseita, kun käytämme eleitä ja ilmeitä. Sanon ystävilleni, jotka opiskelevat suomea. Lapset tekevät koko ajan virheitä. Silti he oppivat nopeasti, koska he leikkivät ja nauravat. Hyvä esimerkki. Ehkä voitte, ystävät, nähdä virheet pelin pisteinä. Sanokaa ääneen. Virheet ovat pisteitä oppimispelissä. Pidän tästä. Nyt toinen syy, tapa. Aivot rakastavat tuttuja teitä. Jos käännät 10 vuotta, se muuttuu automaatiksi. Niin, aivot rakentavat moottoritien äidinkielelle. Uusi kaista, siis suomi, on aluksi pieni polku. Sitä täytyy ajaa päivittäin. Tarkka kuva. Mitä useammin ajat polkua, sitä leveämpi siitä tulee. Pian se on nopea tie. Kääntäminen jää pois. Siksi neuvon, laita puhelin suomeksi. Reseptit, sää, kaikki. Näin pakotat aivot uudelle tielle. Tein tämän ruotsin kanssa. Aluksi oli työlästä. 2 viikon jälkeen tiesin sanan moln oppimatta sitä erikseen. Mahtava vinkki. 3. syy, kuuntelun puute. Monet lukevat paljon, mutta kuuntelevat vähän. Totta. Lukiessa on aikaa kääntää. Kuuntelu on nopeaa. Ei ole aikaa pitkille mutkille. Sanon luokilleni usein, kuunnelkaa Suomen musiikkia, podcasteja, sarjoja. Valitkaa helppo sisältö, mutta kuunnelkaa vähintään 10 minuuttia päivässä. Ja kuunnelkaa sama juttu monta kertaa. Toisella kerralla ymmärrätte jo sisällön. Sitten keskitytte sävyyn ja rytmiin. Mika, annammeko kuulijoille pienen harjoituksen, jotta he tuntevat nämä esteet? Toki. Sulkekaa silmät hetkeksi. Sanon hyvin helpon lauseen. Toistakaa heti ääneen, miettimättä. Minä juon nyt vettä. No, epäröitkö hetken? Jos kyllä, syynä voi olla virheiden pelko. Tai näit ensin sanan vesimielessäsi. Nyt toinen lause, hieman pidempi. Huomenna menen ystävien kanssa puistoon. Toista, kiitos. Älä odota, vain sano perässä. Se voi tuntua kankealta. Se on okei. Kun teet tämän muutaman kerran päivässä, harjoittelet reagoimaan heti. Ilman sisäistä sanakirjaa. Teen tätä myös tunneilla. Viikon kuluttua reaktiot ovat nopeampia. Oppilaat ovat ylpeitä. Kirjoita meille, auttoiko tämä miniharjoitus sinua. Odotamme palautetta. Mika, onko sinulla henkilökohtaista kokemusta kääntämisestä? On.
Kun asuin Tukholmassa, halusin kysyä leipomossa. Milloin leipä on tuoretta? Etsin päässä täydellistä ruotsia. Kun puhuin, leipä oli jo loppu. Voi ei! Se näyttää hyvin, miten ajan menetys haittaa. Jos olisit viitonut, saisit leipää nopeammin. Aivan. Sen jälkeen käytin lyhyitä fraaseja. Bröd idag färskt. Ei täydellistä, mutta ymmärrettävää. Sain leipää ja hymyn. Tällaiset onnistumiset rohkaisevat. Virhe plus rohkea teko antaa usein hyvän tuloksen. Vedetään yhteen. 3 pääsyytä kääntämiseen ovat pelko, tapa ja kuuntelun puute. Ja jokaista syytä vastaan laitamme jotain. Rohkeus, päivittäinen Suomi-ympäristö ja säännöllinen kuuntelu. Hienoa. Luulen, että kuulijat tuntevat nyt selvästi, miksi kääntäminen tapahtuu. Toivon, että he myös näkevät, että ongelman voi ratkaista. Ei huomenna, mutta askel askeleelta. Juuri niin. Seuraavassa osassa kerromme, miten aivot opetetaan uudelleen. Se on jännittävää. Pysykää siis mukana. Hakekaa ehkä lasi vettä tai kahvia. Kohta jatketaan. Odotan jo innolla. Nähdään pian. Mitkä sanapalat auttavat automaattiseen ajatteluun? Tervetuloa takaisin kaikki. Nyt puhumme niin sanotuista sanapaloista, eli pienistä kiinteistä rakennuspalikoista. Aivan. Sanapala on lyhyt sanaryhmä, jonka opit pakettina, etkä silloin ajattele jokaista sanaa. Esimerkiksi, mitä kuuluu? Sanomme sen usein valitsematta jokaista sanaa uudelleen. Se tulee automaattisesti. Oikein? Tai saisinko? Sen avulla tilaat heti kahvin, teen tai pizzan. Parasta on, että sanapala mukautuu nopeasti. Lisät vain uuden sanan ja lause on valmis. Monet luulevat, että pitää ymmärtää jokainen kielioppikohta ennen puhetta, mutta sanapalat ovat kuin legot. Liität ne yhteen ja ne pysyvät. Kerron lyhyesti ruotsin opiskelustani. Ensimmäinen palani oli en kaffe tack, ja sillä sain joka aamu kahvin ilman ajatusta. Hieno esimerkki. Suomea varten suosittelen oppilailleni 5 peruspalikkaa. Esitelläänkö ne? Totta kai. Aloita sinä. Ensimmäinen pala. Saanko? Sillä kysyt kohteliasti, esimerkiksi, saanko maksaa? Toinen pala. Tarvitsen. Se auttaa kaupassa tai lääkärissä, esimerkiksi tarvitsen ajan. Kolmas pala. Olen pahoillani. Pyydät nopeasti anteeksi. Ihmiset reagoivat ystävällisesti, kun kuulevat sen. Neljäs pala. Ei hätää. Pieni lause, joka tasoittaa keskustelua ja tuo hyvää tunnelmaa. Ja 5. En ole varma. Näin saat aikaa ilman hiljaisuutta. Mahtava valinta. Kuulijat. Toistakaa jokainen pala nyt ääneen. Me odotamme hetken. Valmis? Hienoa. Se voi tuntua vähän lapselliselta, mutta se treenaa puheelimiä ja korvaa. Anna, onko sinulla esimerkki, miten sanapaloilla tulee joustavaksi? Kyllä. Otetaan saanko. Voit sanoa, saanko lasin vettä? Tai saanko avata ikkunan? Aivosi muistavat vain alun, loppu tulee kuin kuva. Huomaan, että aloittelijat sanovat usein, ole hyvä, minä haluan. Se on kohtelias, mutta ei luonteva. Kiinteä pala auttaa kuulostamaan luonnolliselta. Oikein. Kirjoita palat pienille korteille ja jätä ne kotiin, kun näet kortin sanolause ääneen. Tein näin Ruotsin kanssa. Kylpyhuoneessa luki Var är tvålen. Viikon jälkeen en enää miettinyt, mitä saippua on. Hauskaa.
Ehkä joku ripustaa juuri nyt, missä on maito. Jääkaappiin, jolloin lause muuttuu refleksiksi. Tehdäänkö lyhyt roolipeli? Minä kysyn, sinä vastaat palikoilla. Totta kai, anna palaa. Anteeksi, paljonko kello on? En ole varma, mutta luulen, että kello on 10. Saanko kahvin, kiitos? Ei hätää, tuon sen heti. Tosi hyvä. Huomaatko, kuinka sujuvalta tämä kuulostaa? Ei monimutkaisia rakenteita. Juuri niin. Kuulijat, näytelkää tämä ystävien kanssa. Käyttäkää vain 5 palaa. Hämmästytte, kuinka paljon jo onnistuu. Tärkeä seikka on painotus. Sanapala opitaan äänen kanssa. Kun sanot sen aina samoin, se jää syvälle muistiin. Siksi suosittelen äänikortteja, nauhoita lause puhelimeen ja kuuntele monta kertaa päivässä. Näin melodia pysyy. Hyvä idea. Muuten haluamme vielä nimetä 2 bonuspalaa, ok? Totta kai. Bonus 1. Ihanko totta? Se näyttää yllätyksen tai kiinnostuksen. Bonus 2. Ymmärrän tai en ymmärrä. Tarvitset molempia jatkuvasti. Kuvittele, että istut kurssilla ja opettaja puhuu nopeasti. Sen sijaan, että olet hiljaa, sano. En ymmärrä. Saat heti merkin ja hän hidastaa. Tai olet iloinen, koska ymmärsit jotain. Sano selvästi, ymmärrän. Se motivoi myös opettajaa. Mika, meidän pitää mainita, että sanapalojen mukana oppii myös kieliopin. Opit sen siis automaattisesti. Aivan. Olen pahoillani sisältää jo taivutuksen, sinun ei tarvitse sitä purkaa. Näin säästät ajatteluaikaa ja pysyt keskustelussa. Se on tavoitteemme. Ehkä mietit, montako palikkaa tarvitset. Sanon, aloita 10, käytä niitä päivittäin, kuukauden kuluttua osaat ne unissa. Sen jälkeen lisää uusia, mutta älä koskaan 20 kerralla. Laatu ennen määrää. Juuri niin. Viimeinen vinkki, yhdistele palikoita kuin klosseja. Saanko plus hetken on saanko hetken. Täydellistä, kun tarvitset aikaa. Tai tarvitsen plus apua. Syntyy tarvitsen apua. Yksinkertaista, selkeää, tehokasta. Haluatko antaa kuulijoille pienen kotitehtävän? Totta kai. Tehtävä. Valitse tänään 3 palikkaa, kirjoita ne ylös ja sano ne vähintään 5 kertaa ääneen. Käytä niitä kerran oikeassa keskustelussa. Hienoa. Toista huomenna sama. Viikon kuluttua huomaat, että ne tulevat suusta ilman suunnitelmaa. Ehkä huomaat silloin, että käännät vähemmän päässäsi. Juuri sitä haluamme. Minusta tämä oli sopivan pyöreä osio. Onko sinulla vielä jotain lisättävää? Vain yksi. Nauti oppimisesta. Nauru ja sanapalat sopivat hyvin yhteen. Samaa mieltä. Siirrytään seuraavaan aiheeseen, eli automaattisiin reaktioihin arjessa. Pysykää kuulolla, ystävät. Kohta tulee oikeita minidialogeja, joita voitte puhua mukana. Odotan innolla. Automaattiset vastaukset arjessa. Tervetuloa lukuun 4. Automaattiset vastaukset arkeen. Hienoa, odotan tätä, koska se on tosi käytännöllistä. Näytämme nyt monta minidialogia. Voitte puhua heti mukana, tehkää se ääneen. Ensimmäinen tilanne. Kahvilassa. Minä olen tarjoilija, sinä asiakas, okei? Okei, mennään. Huomenta, mitä sais olla? Ottaisin cappuccinon. Kiitos. Tulee heti. Kiitos. Eipä kestä. Tässä dialogissa tarvittiin vain 2 palaa. Niin, ottaisin ja tulee heti. Seuraava tilanne. Bussissa. Minä istun, sinä nouset kyytiin. Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? On, ei hätää. Kiitos paljon. Ole hyvä. Tässäkin oli valmiit rakennuspalat. Kyllä. Ja jokainen lause alle 5 sekuntia. Aivot rakastavat tätä nopeutta.
Nyt esimerkki ruokakaupassa. Sinä asiakas, minä myyjä. Hyvä, aloitetaan. Anteeksi, mistä löydän riisin. Käytävä 7, vasen puoli. Paljon kiitoksia. Ei hätää, ole hyvä. Huomaatko, miten lyhyt se oli? Ja silti kaikki oli selvää. Kuulijat, puhukaa tämä dialogi nyt perässä. Annamme teille 3 sekunnin tauon. 1, 2, 3. Hyvä, jatketaan. Seuraava kohtaus. Kysytään tietä kadulla. Etsin rautatieasemaa, sinä autat minua. Anteeksi, voinko auttaa? Kyllä kiitos, missä on asema? Suoraan ja sitten oikealle. Hienoa, kiitos paljon. Ole hyvä, mukavaa päivää. Tässäkin käytimme pyyntöjä ja suuntia. Jos harjoittelette nämä lauseet, stressi vähenee matkalla. Nyt kokeilemme jotain muuta. Nopea vaihto. Esitämme 5 kysymystä ja vastausta ilman selityksiä. Puhukaa mukana, kiitos. Valmis? Mennään. Onko sinulla nälkä? Vähän. Haluatko pizzaa? Todella mielellään. Hyvä sää tänään. Valitettavasti sataa. Tuletko huomenna? En ole varma. Selvä. Stop, pieni hengähdys. Miten meni? Tulivatko vastaukset nopeasti? Jos eivät, kelatkaa takaisin ja harjoitelkaa uudestaan. Tärkeä on rytmi, ei täydellisyys. Mika, tehdäänkö pidempi tilanne? Kyllä, pieni roolipeli hotellissa. Minä vastaanotto, sinä asiakas. Hyvää iltaa, minulla on varaus. Millä nimellä? Mika Virtanen. Ahaa, tässä. Huone 2 yöksi, oikein? Kyllä, Tarvitsetteko aamiaisen? kyllä kiitos. Kello 8. Selvä, tässä on korttinne. Kiitos paljon ja hyvää yötä. Hyvää yötä. Tässä oli ehkä 10 lausetta, mutta 0 käännöstä. Koska harjoittelimme palasia etukäteen. Kuulijat, kertokaa mikä kohtaus oli teistä hyödyllisin. Tai keksikää omia minidialogeja. Harjoitelkaa päivittäin 5 minuuttia, se riittää. Tärkeää, puhukaa ääneen, älkää vain mielessä. Ja toistakaa, kunnes taukoja ei enää ole. Mika, luulen, että tämä riittää harjoitusta tälle päivälle. Samaa mieltä. Siirrytään seuraavaan aiheeseen. Kohta puhumme mielikuvista päässä ja nopeammista reaktioista. Pysykää siis kuulolla, nähdään pian. Ennen kuin lopetamme, kerätään vielä muutama vinkki. Hyvä idea. Vinkki 1. Käytä kehoa. Kyllä, eleet tukevat puhetta ja antavat aikaa ajatella. Vinkki 2. Älä vastaa pitkällä tarinalla. Lyhyet lauseet on helpompi sanoa nopeasti. Vinkki 3. Kuuntele kysymys loppuun asti. Moni vastaa liian aikaisin ja sekoaa. Vinkki 4. Hengitä rauhassa. Silloin ajattelet selkeämmin. Hyvä huomio. Ilmanpuute blokkaa usein sanat. Vinkki 5. Luo rituaali, kuten aamukysymykset. Esimerkiksi, mitä teen tänään, heti herättyäsi. Näin aloitat päivän jo suomeksi ajatellen. Lisätään vielä pikavisa, sopiiko? Sopii. 5 nopeaa kysymystä, vastaat heti. Valmis. 1. Kahvi vai tee? Kahvi. 2. Kaupunki vai maaseutu? Kaupunki. 3. Aamuvirkku vai yökyöpeli? Yökyöpeli. 4. Kirja vai elokuva? Elokuva. 5. Kesä vai talvi? Kesä. Hyvä! Kuulijat, vastasitteko yhtä nopeasti? Jos ette, tehkää peli uudestaan. Keksikää uusia kysymyksiä, kuten lempiväri tai lempimusiikki. Tällaiset pelit rentouttavat puheen ja treenaavat nopeutta. Käytän tätä usein tunneilla, opiskelijat rakastavat sitä. Lähestymme luvun loppua. Onko sinulla vielä kannustavaa loppusanaa? Kyllä. Jokainen dialogi, vaikka pieni, rakentaa sillan sujuvaan Suomeen. Kauniisti sanottu. Kiitos. Nyt oikea tauko, seuraavaan lukuun asti.
Nähdään pian, pysykää mukana. Nopeampi ajattelu kuvien avulla. Tervetuloa lukuun 5. Tänään näytämme, miten mielikuvat auttavat. Rakastan tätä aihetta. Kuvat ovat kuin turbo aivoille. Juuri niin. Sanat vievät aikaa. Kuva tulee heti ilman käännöstä. Kuvittele punainen omena. Naps, siinä se on. Ei lausetta tarvita. Hyödynnä tätä suomen oppimisessa. Ensin kuva, sitten sana. Ei toisinpäin. Monet tekevät väärin. He kuulevat omena, miettivät ensin apple, sitten kuvan. Se on hidasta. Tavoite. Äidinkielen vauhti, ääni hyppää suoraan kuvaan. Miten harjoittelemme? Annamme 3 tehtävää. Tehtävä 1. Kuvakortit. Ota kuvia ilman tekstiä, vaikka koira, auto, leipä. Katso korttia, sano suomen sana heti ääneen. Sisäinen teksti kielletty. Tee tätä 10 minuuttia päivässä. Viikon jälkeen huomaat nopeuden. Tehtävä 2. Nimitä huoneet. Kävele kotona. Kosketa esinettä ja sano nimi. Esimerkiksi lamppu, pöytä, ovi. Ei kielioppia, vain esineet. Aivot oppivat, että kuva on sana, super yksinkertaista. Tehtävä 3. Mini-elokuva. Sulje silmät. Kuvittele meneväsi ostoksille. Näe kuvat. Hylly, maito, kassa. Sano sanat hiljaa. Käytän tätä ranskaa opiskellessa. Piirrän pieniä pääfilmejä. Se todella auttaa. Teen sitä bussissa, kukaan ei huomaa, opin ilmaiseksi. Kuulijat, kokeilkaa heti. Teemme pikatestin. Sanon sanan. Kuvitelkaa kuva ja sanokaa se sekunnin päästä. Valmis? Ensimmäinen sana. Aurinko. Toinen sana, kirja. Kolmas sana, juna. Tuliko nopeasti? Jos takeltelit, harjoittele lisää. Nyt seuraava taso. Pieniä lauseita kuvalla. Sanon, kissa nukkuu. Näe kohtaus heti. Seuraava lause. Mies juoksee. Kuva paikalla. Hyvä. Huomaatko, miten aivot ymmärtävät heti ilman lisäajattelua? Tätä voi harjoitella myös lukiessa. Lue hitaasti ja maalaa jokainen verbi filmiksi. Esimerkki. Anna juo kahvia ja nauraa. Kuvittele Anna kuppi kädessä, hymy kasvoilla. Näin aivot yhdistävät teon ja sanan. Muistat myöhemmin helpommin. Tärkeää. Käytä selkeitä, yksinkertaisia kuvia, ei monimutkaista taidetta. Mitä yksinkertaisempi, sitä nopeampi. Pallo on vain pyöreä piste. Hei, minulla on vielä yksi niksi. Värit. Kerro. Yhdistä uusi sana väriin. Taivas on sininen, ruoho vihreä. Väri lukitsee kuvan. Teen tämän numeroilla. Maanantai on keltainen, tiistai oranssi. Rakennan kalenterin päässäni. Jännittävää. Ehkä jaatte omat väriideanne meille? Kirjoittakaa, minkä värinen on lempisananne. Vielä kohta, liike. Kun kosket esinettä, kuva vahvistuu. Aisti muisti. Sanan ovi kohdalla tartu kahvaan. Klik, se jää paremmin. Koulussani käytämme oikeita tavaroita. Luokka nostaa esineen ja sanoo sanan. Muistan työpajan. Heitimme palloa ja huusimme sanan. Oli todella hauskaa. Hauskuus poistaa stressin ja aivot imevät tietoa paremmin. Juuri niin. Tee oppimisesta leikkiä, niin kuva pysyy kirkkaana. Mika, tehdäänkö pieni live-visualisointi? Hyvä idea, aloita. Kuvittele tori. Paljon kojuja, värikäitä hedelmiä. Näet banaaneja. Sano banaani. Nyt näet juustoa. Sano juusto. Kävelet eteenpäin, siellä on leipää. Sano leipä. Loistavaa. Jos et kääntänyt, voitit. Vinkki edistyneille. Kuule suomen sana ja piirrä kuva nopeasti. Ei tarvitse taidetta. Tikkukaveri riittää.
Katso piirrosta ja sano sana uudelleen. Yhdistät kuuntelun, näön ja puheen. Moniaistinen oppiminen on erittäin tehokasta. Hyvä, olemme luvun lopussa. Yhteenveto. Käytä kuvia, värejä, liikettä. Harjoittele päivittäin hetki. Korvaa sisäinen käännös heti ilmestyvällä kuvalla. Silloin reagoit nopeammin, kuulostat sujuvalta ja nautit enemmän. Mielestäni tämä on hyvä päätöslause. Ehdottomasti. Seuraavassa luvussa harjoittelemme dialogeja ilman ajattelua. Pysykää mukana, ottakaa ehkä paperia piirroksille. Nähdään pian. Harjoittele dialogeja ilman ajattelua. Tervetuloa takaisin. Nyt tulee ydin. Dialogiharjoitus ilman kääntämistä. Tänään puhumme oikealla nopeudella, ei taukoa ajattelulle. Juuri niin. Kuvittele pingistä. Kysymys, vastaus, kysymys, vastaus. Näytämme teille 5 minidialogia. Te toistatte heti. Tärkeää. Kuuntele, toista, hengitä. Ei muuta. Aloitetaan dialogi 1. Tilanne, leipomo. Minä sanon, huomenta, mitä saisi olla. Te toistatte ääneen. Ottaisin sämpylän, kiitos. Nyt vastaus. Tulee heti, vielä jotain. Te sanotte. Ei muuta, kiitos. Hienoa. Dialogi 2. Tilanne, toimisto. Minä kysyn, onko sinulla hetki? Te sanotte, kyllä, mistä on kyse? Vastaan, tarvitsen apua sähköpostin kanssa. Te, ei hätää näytä. Valmis. Dialogi 3. Tilanne, lääkärin vastaanotto. Minä. Mikä vaivaa? Te. Minulla on päänsärkyä. Minä. Kuinka kauan? Te. Eilisillasta asti. Hyvin tehty. Dialogi 4. Tilanne, asema. Minä. Milloin juna lähtee Tampereelle? Te. 20 minuutin päästä. Minä. Raitelta 5. Te. Kyllä, juuri. Hienoa. Dialogi 5. Tilanne, juhlat. Minä. Haluatko tanssia? Te. Mielellään mennään. Minä. Hyvä musiikki vai mitä? Te. Todellakin. Huomaatte, jokaisessa dialogissa on enintään 4 riviä. Siksi ei ole aikaa sisäiseen käännökseen. Nyt nostamme tempoa. Teemme ketjudialogin. Te puhutte te-roolin. Valmis? Mika, lihavointi ei toimi, joten sanon vain te. Oikein kiitos. Aloitan. Tilanne, ravintola, minä. Hyvää iltaa. Te. Hyvää iltaa. Minä. Onko teillä varaus? Te. Kyllä, nimellä Virtanen. Minä. Seuratkaa minua, kiitos. Te. Kiitos. Minä. Haluatteko juotavaa? Te. Lasillisen vettä, kiitos. Minä. Tulee pian. Hyvä, ketju ohi. Jos meni sujuvasti, hienoa. Jos takeltelit, toista 3 kertaa. Nyt vinkki, käytä samaa mallia, vaihda vain yksi sana. Esimerkiksi 1 olut kiitos veden sijaan. Näin opit kaavan et yksittäisiä sanoja. Seuraavaksi teemme kaikupelin. Minä puhun, te peilaatte heti. Mika sanoo lauseen. Te alatte samalla verbillä. Esimerkki, menen ostoksille. Kaiku olisi, menen minäkin. Selvä? Hyvä, harjoitus alkaa nyt. Lause 1. Opiskelen suomea. Kaiku. Lause 2. Tapaamme huomenna. Kaiku. Lause 3. Hän lukee kirjaa. Kaiku. Erittäin hyvä. Kaiku harjoittaa välitöntä reaktiota. Käytän tätä usein lasten kanssa. He rakastavat sitä. Nyt pieni haaste.
Sanon puolikkaita lauseita, te täydennätte. Ensimmäinen osa. Tänä iltana kokkaan. Toinen osa. Nopeasti. Mitä kokkaan? Seuraava. Huomenna aamulla haluan. Ja taas. Täytä heti. Nämä täydennykset pakottavat aivosi spontaanisuuteen. Jos mitään ei tule, sano vain, en tiedä. Sekin on vastaus. Tärkeää on, ettei synny hiljaisuutta. Nyt tulee pidempi dialogi. Puhumme läpi. Te vain kuuntelette. Sitten toistamme ja te puhutte toisen roolin. Kohtaus. Ystävä tapaa ystävättären puistossa. Minä olen ystävätär. Sinä aloitat. Moi Anna. Pitkästä aikaa. Hei Mika, totta. Ja mitä kuuluu? Ihan hyvä. Töitä on paljon, mutta ok. Entä sinulle? Olen väsynyt. Minulla oli opetusta 6 asti. Haluatko kahville nyt? Tosi mielelläni. Tuolla kahvilassa on uutta kakkua. Mahtavaa, mennään siis. Loppu. Nyt versio 2. Te otatte minun roolini. Mika pysyy samana. Valmis. Mennään. Moi Anna, pitkästä aikaa. Ihan hyvä. Töitä on paljon, mutta ok. Entä sinulle? Haluatko kahville nyt? Mahtavaa. Mennään siis. Miten meni? Tuliko tyhjiä kohtia? Ei hätää, pelatkaa uudestaan. Vinkki. Käytä eleitä, jos sana puuttuu. Pysyt virrassa. Tai sano korvaava sana kuten juttu tai asia. Jatka puhetta. Aivan. Hiljaisuus on spontaaniuden vihollinen. Mika, tehdään vielä pikakierros. 5 kysymystä, 1 sanan vastaukset. Mielellään. Sama koskee kuulijoita. 1. Lempilaji. Uinti. 2. Lempiväri. Sininen. 3. Kahvi vai tee? Kavi. 4. Meri vai tunturi? Meri. 5. Koira vai kissa? Koiraa. Valmis. Se on tosi nopeaa, eikö? Kyllä. Ja se on hauskaa. Voitte keksiä omia kysymyksiä. Pidä vauhti. Olemme näyttäneet monta tekniikkaa. Minidialogit, kaiku, aukko, kysymykset. Asettakaa tavoite. 5 minuuttia joka päivä. Aamulla kylppärissä, autossa, missä vain. Pääasia, että treenaat päivittäin. 2 viikon kuluttua näet edistystä, lupaan. Tällä päätämme tämän luvun. Seuraavassa osassa puhumme päivittäisestä rutiinistanne. Pysykää kuulolla ja harjoitelkaa. Päivittäinen rutiinisi. Tervetuloa lukuun 7. Nyt rakennamme yksinkertaisen päivän rutiinin Suomi-ajattelulle. Rutiini tarkoittaa, että toistat pieniä askeleita joka päivä, kuten hampaiden pesu. Aivan. Annamme sinulle suunnitelman 5 vaiheessa. Jokainen kestää vain 3-5 minuuttia. Tarvitset puhelimen, pienen lapun ja ehkä peilin, ei muuta. Vaihe 1. Herääminen. Jo sängyssä sanot 3 lausetta päivästä. Esimerkki, nousen nyt ylös. Keitän kahvia. Menen myöhemmin töihin. Tärkeää. Sano ne ääneen, älä vain ajattele. Ääni aktivoi aivosi. Vaihe 2. Kylpyhuone. Katso peiliin ja kysy itseltäsi. Esim. Miten voin tänään? Vastaa, voin hyvin. Se voi tuntua hassulta, mutta se treenaa itsepuhetta. Et tarvitse paria. Vaihe 3. Aamiainen. Nimeä tavarat edessäsi. Tämä on leipä. Veitsi on terävä. Kahvi tuoksuu vahvalta. Yritä lisätä uusi adjektiivi, tänään ehkä rapeaa leivälle. Loistavaa. Vaihe 4. Liikkeellä. Kuuntele lyhyt podcast tai laulu suomeksi. Kiinnitä huomiota yhteen lauseeseen ja toista se. Sanon oppilaille.
Valitse jokin helppo ja mieluisa. Silloin se tarttuu paremmin. Vaihe 5. Iltakatsaus. Ennen nukkumista vastaa 3 kysymykseen. Mitä opin tänään? Mikä oli vaikeaa? Mitä teen huomenna? Kirjoita vastaukset pieneen päiväkirjaan. 3 riviä riittää. Nämä 5 vaihetta vievät yhteensä ehkä 20 minuuttia. Ne jakautuvat pitkin päivää. Ne pitävät aivosi koko ajan suomitilassa. Ei tarvita suurta lisäopiskelua. Kerron lyhyesti, miten teen tämän ruotsin kanssa. Aamulla sanon, idag är det varmt. Illalla kirjoitan, jag åt pasta. Kuulostaa hyvältä. Teen samaa japanin kanssa. Usein vain lause kuten watashi wa nemui desu. Se pitää kielen tuoreena. Kuulijat, asettakaa tänään pieni tavoite. Ehkä alatte vain vaiheista 1 ja 3. Lisätkää vauhtia hitaasti. Viikon päästä lisätkää vaihe 2. Entä jos päivä on stressaava? Tehkää edes 1 vaihe. Lyhyt on parempi kuin ei mitään. Toinen vinkki. Yhdistä rutiinipaikkoihin. Peili uilashas kysymys. Keittiö, Shanmyeders nimeäminen, sänky, Shangaljad katsaus. Näin et tarvitse muistutinta. Paikka käynnistää kielen automaattisesti. Vielä 1. Käytä ajastinta. Laita puhelin 3 minuuttiin. Harjoitus pysyy napakkana. Hyvä ajatus. Aikapaine estää pitkän pohdinnan. Mika, esitetäänkö esimerkkirutiini huomiselle aamulle? Kyllä, aloitan. Herätyskello soi. Olen hereillä. Peili. Miltä näytän? Näytän väsyneeltä. Keittiö. Pannu on kuuma. Matkalla. Kuulen lauseen sää on kaunis podcastissa ja toistan sen. Illalla. Kirjoitin paljon sähköposteja. Huomenna pidän tauon. Valmis? Kesto. Noin 15 minuuttia yhteensä. Kuulostaa mahdolliselta vai? Te pystytte tähän myös. Luulen, että moni aliarvioi näiden pienten askelten voiman. Totta. Jatkuvuus voittaa intensiteetin. Mika, kerrataanko rutiini vielä listana? Mielellään. 1. Herää 3 lausetta. 2. Peili, kysymysvastaus. 3. Aamiainen, nimeä esineet. 4. Liikkeellä, lause toistaen. 5. Ilta, 3 kysymystä kirjoittaen. Täydellistä. Tallenna puhelimeen tai liimaa lappu sängyn viereen. Jos haluat, jaa suosikkivaiheesi meille. Luemme kaiken mielellämme ja annamme palautetta. Minusta tämä on selkeä suunnitelma. Kyllä, tällä voi jokainen aloittaa. Seuraavassa luvussa näytämme, miten vältät käännösvirheet. Pysy mukana ja onnea rutiinisi kanssa. Vältä käännösvirheitä. Tervetuloa lukuun 8. Tänään selvitämme, miten tyypilliset käännösvirheet syntyvät ja miten vältät ne. Näen nämä virheet päivittäin. Monet tulevat yksi ustoo yhteen käännöksestä omasta kielestä. Juuri niin. Aivot etsivät tuttua mallia ja liimaavat vanhan kieliopin uusiin sanoihin. Esimerkki, englanninkieliset sanovat usein oikein olen 25-vuotias. Mutta jotkut sanovat minulla on 25 vuotta. Rakenne tulee Espanjasta. Tai ranskalaiset ystäväni sanovat, kaipaan sinua väärin. Sinä puuttuu minulle. Rakenne on Ranskasta. Miten vältämme tämän? Ensiksi, opi kokonaisia lauseita, älä vain sanoja. Toiseksi, kuuntele paljon. Korvasi huomaa oikean rytmin ennen kuin pääsi selittää. Kolmanneksi, tee lyhyt tarkistuskysymys. Kysy, kuulostaako tämä suomelta? Jos tökkii, etsi toinen sanapala. Katsotaan 3 klassista virhettä ja korjataan ne. Virhe 1. Väärä verbin pääte. Esimerkki, sinä olla väsynyt.
Oikein. Oletko väsynyt? Verbiin tulee tee. Sääntö. Harjoittele verbipäätteet. Laula ne, minän, sinät, hän, Näin ne pysyvät. Virhe 2. Puuttuva partitiivi. Monet sanovat haluan kahvi. Oikea on haluan kahvia. Vinkki. Opi substantiivi aina esimerkkilauseessa. Älä vain kahvi, vaan juon kahvia. Virhe 3. Väärä ajanmuoto. Usein kuulee olen Suomessa maanantai. Oikea maanantaina. Muistisääntö. Päivä plus, nä, kuukausi plus essa, kellonaika plus klo. Pieni mutta tärkeä. Nyt minivisailu. Sanon väärän lauseen. Korjatkaa ääneen. Lause 1. Menen koulu kello 8. Oikea. Menen kouluun kello 8. Lause 2. Tykkään tämä elokuvaa. Oikea. Tykkään tästä elokuvasta. Lause 3. Me tapaamme perjantai. Parempi. Me tapaamme perjantaina. Hienoa. Jos epäröit, kirjoita virhe muistiin. Toinen niksi. Vältäkääntämistä valmiissa sanonnoissa. Esimerkiksi veto käy ei ole it pulls. Kirjoita tällaiset fraasit listaan kontekstin kanssa. Lue sitä päivittäin. Tärkeää myös sukulaiskielet voivat auttaa, mutta tarkista aina. Hollantilaiset ystäväni ymmärtävät suomea, mutta sanovat usein, olen klaar, vanhasta tottumuksesta, vaikka pitäisi sanoa, olen valmis. Ratkaisu. Kysy äidinkieliseltä tai käytä hyvää esimerkkisanakirjaa. Vielä yksi asia. Kielioppiaplit ovat hyödyllisiä, mutta tarkista esimerkit oikeasta elämästä, kuten podcastista tai sarjasta. Mika, korjataanko yksi virhe livenä? Mielelläni. Sinä sanot väärin, minä korjaan. Nämä informaatio ovat tärkeitä. Oikea. Nämä tiedot ovat tärkeitä. Tai tämä informaatio on tärkeä. Hyvä. Nyt sinun vuoro. Odotan sinulle. Oikea. Odotan sinua. Verbi plus partitiivi. Kuulijat, pelatkaa tätä peliä ystävien kanssa. Yksi tekee virheen, toinen korjaa. Se on hauskaa ja terävöittää korvaa. Vielä vinkki. Käytä puhelimen puheen tunnistusta. Sano lause. Katso mitä laite kirjoittaa. Virhe? Korjaa heti. Tekniikka auttaa, mutta älä luota vain siihen. Korvan tunne on tärkeämpi. Lopuksi 3 antikäännösmantraa. 1. Ajattelen kuvina. 2. Puhun palasina. 3. Opin virheistä en pelosta. Sano nämä lauseet ääneen, kun epäröit. Näin vähennät stressiä ja katkaiset vanhan käännösmoottoritien. Minusta tämä oli selkeä suunnitelma virheitä vastaan. Samaa mieltä. Seuraavassa luvussa puhumme, miten pysyt sujuvana, kun sana puuttuu. Pysy kuulolla, äläkä pelkää pieniä virheitä. Ne ovat parhaita opettajiasi. Pysy sujuvana oikeassa keskustelussa. Tervetuloa lukuun 9. Nyt kysymys kuuluu. Miten pysyt sujuvana, kun sana puuttuu? Tätä tapahtuu kaikille, myös äidinkielisille. Tärkeintä on pysyä rauhallisena. Annamme 5 strategiaa. Jokainen auttaa eri tilanteessa. Strategia 1. Kiertoilmaisu. Jos et muista jääkaappi, jos muistaa semmoiset aatoata, sano. Kylmä kaappi ruualle. Näin sinut ymmärretään heti ja pysyt keskustelussa. Strategia 2. Täytesana. Sano vain se juttu, kunnes sana löytyy. Kuulostaa yksinkertaiselta, mutta ylläpitää puhetta. Strategia 3. Kysy. Sano, miten tämä on suomeksi? Tai voitko auttaa?
Useimmat auttavat mielellään. Saat sanan heti oikein. Strategia 4. Eleet. Osoita esinettä tai tee liike. Kehonkieli on yleinen silta. Strategia 5. Synonyymi. Sano tosi hyvä, fantastinen. Sijaan Yksinkertainen sanasto riittää. Selkeys ennen hienoutta. tehdään esimerkki. Minä olen turisti, sinä paikallinen. Okei. Kohtaus alkaa. Anteeksi, missä on se, vesitalo? Tarkoitatko uimahallia? Kyllä juuri. Kiitos. Miten pääsen sinne? Suoraan ja sitten vasemmalle. Täydellistä. Kiitos paljon. Huomaat, sana puuttui, mutta dialogi kulki. Niinpä. Kiertoilmaisu plus kysymys auttoi heti. Nyt stressitilanne, työhaastattelu. Kysyn. Sinulta puuttuu sana. Aloita. Mitkä olivat tehtäväsi edellisessä työssä? Tein usein, raportteja. Keräsin numeroita ja tein viikkoraportin. Hyvin ratkaistu. Numerot korvasi tilastot ja oli selvä. Kyllä, eikä keskustelu pysähtynyt. Kuulijat, harjoitellaan. Sanon lauseen ja jätän sanan tyhjäksi. Te täydennätte. Lause 1. Tänä iltana kokkaan. Paunaa. Täyttäkää tyhjä kohta nopeasti. Lause 2. Huomenna minun täytyy herätä Chloe, kun mä dakan kuitsenma. Ukshnonaamaa sen husteju. Lause 3. Lempielokuvani on Dagojo Saujos. Jos sana ei tule, sano jotain. Pääasia, että puhut. Vielä vinkki. Hengitä syvään, jos jumitut. Saat pari sekuntia. Ja hymyile. Hymy laskee stressihormonit. Käytän myös täytesanoja. Siis, tiedäthän. Ne kuulostavat luonnollisilta ja antavat aikaa. Mutta älä liioittele, muuten vaikutat epävarmalta. Mika, kerro italialaisesta tilanteestasi, kun sana puuttui. Asuin Italiassa ja halusin vuokrata pyörän. En muistanut sanaa. Mä sanoin, saanko pyörän päiväksi? Mies nauroi, ymmärsi ja sanoi noleggiare. Opin sanan ja sain pyörän. Hieno esimerkki. Rohkeus plus kiertoilmaisu tuo menestyksen. Suosittelemme myös 3 sekunnin sääntöä. Jos sana puuttuu, sinulla on 3 sekuntia. Sitten täytyy sanoa jotain. Se harjoittaa nopeaa reagointia. Harjoitellaan livenä. Kysyn. Sinulla on 3 sekuntia. Selvä, haaste hyväksytty. Mitä teet viikonloppuna? Patikoimaan metsään. Täydellistä. Kuulijat, kokeilkaa myös. Viimeinen neuvo. Päästä virhe heti menemään. Älä murehdi. Oikein. Keskustelu jatkuu ja oppimishetki tulee myöhemmin. Ehkä virhe johtaa jopa mukavaan vaihtoon. Strategiat. Kiertoilmaisu. Täytesana, kysyminen, ele, synonyymi, hengitys, täytesanat, hymy. Valitse niistä 2 suosikkia ja harjoittele päivittäin. Silloin olet valmis oikeisiin keskusteluihin. Viimeisessä luvussa näytämme, miten käytät näitä arjessa, kaupassa tai lääkärissä. Pysy kanavalla, olemme melkein perillä. Kieli arjessa ja päätös. Tervetuloa viimeiseen lukuun. Nyt näytämme, miten käytät kaikki harjoitukset ulkona oikeassa elämässä. Juuri niin. Tavoitteemme on, että suomi-ajattelu on normaalia. Kaupassa, lääkärissä, kaikkialla. Kuvittele, että menet ostoksille. Jo ovella sanot mielessä, tarvitsen leipää, maitoa, juustoa. Se käynnistää heti suomitilan. Sitten tulee tiski. Käytät paloja. Saanko 200 grammaa juustoa? Valmista, ei sisäistä sanakirjaa. Tai kassalla, jos jotain puuttuu. Sanot, hetki, haen vielä sokeria. Lyhyt, selkeä, kohtelias. Lääkärissä voimme vähentää pelkoa.
Sano etukäteen 3 lausetta. Minulla on päänsärky. Eilisestä asti se sattuu tässä. Näillä paloilla keskustelu jo sujuu. Ravintolassa pelaat pingistä. Tarjoilija kysyy, haluatteko tilata? Vastaat automaattisesti, kyllä, ottaisin keiton. Valmista. Jos jokin on epäselvää, käytä luvun 9 strategiaa. Kysy. Mikä tämä on suomeksi? Opit heti. Vinkki bussiin tai junaan. Lue näytöt päässäsi ääneen. Seuraava pysäkki kamppi. Aivosi yhdistävät sanan ja paikan. Entä kotona? Puhu älylaitteille suomeksi. Sano. Valot päälle, musiikki pois. Tekniikka on harjoituskaveri. Uskon, että olemme nyt rakentaneet toimivan työkalupakin. Samaa mieltä. Kuulijoilla on nyt paljon pieniä askeleita joka tilanteeseen. Tulemme näin loppuun. Anna, haluatko koota kaiken lyhyesti? Mielelläni. Ensin selitimme, miksi vielä käännämme ja miten pelko, tapa ja kuuntelun puute hidastavat. Sitten tulivat sanapalat kuten ottaisin, jotka auttavat heti. Harjoittelimme minidialogeja nopeiden vastausten vuoksi ja näytimme, miten kuvat korvaavat käännöksen. Seuraavaksi ping-pong-puhe ilman ajattelua. Rakensimme päivärutiinin 5 vaiheessa heräämisestä iltaan, joka vie vain minuutteja. Korjasimme yleisiä käännösvirheitä, kuten väärät sijat, ja annoimme strategiat pysyä sujuvana, kun sana puuttuu, kuten kiertoilmaisu tai eleet. Lopuksi näytimme, miten nämä tekniikat toimivat oikeissa tilanteissa, kaupassa, ravintolassa ja lääkärissä. Lyhyesti, pienet, kiinteät fraasit, päivittäiset minitreenit, rohkeat virheet ja vahvat kuvat vievät askel askeleelta automaattiseen suomi-ajatteluun. Kiitos selkeästä yhteenvedosta. Osuit ytimeen. Kiitos. Oli hauskaa järjestää kaikki uudelleen. Minustakin. Pidin erityisesti käytännön dialogeistamme. Minä pidin kuvaharjoituksista. Niillä oppii helposti. Totta. Hyvät kuulijat, olemme tämän jakson lopussa. Oli todella mukavaa jutella kanssasi, Mika, ja oppia teidän kaikkien kanssa. Kiitos myös sinulle, Anna. Kielikoulun esimerkkisi olivat arvokkaita. Ja kiitos kaikille, jotka kuuntelivat tänne asti. Toivomme, että kokeilette rutiinia jo huomenna. Jos piditte jaksosta, kertokaa, missä arjen aiheessa käännös vielä hankalaa. Olemme uteliaita. Kyllä, kirjoitakaa meille. Luemme kaiken ja odotamme tarinoitanne. Olkaa rohkeita, tehkää virheitä, naurakaa niille ja puhukaa suomea joka päivä vähän. Toisto muokkaa aivoihin uudet polut. Te pystytte siihen. Nyt jätämme hyvästit. Kiitos kuuntelemisesta. Seuraavaan jaksoon, moi! Hei hei, pysykää mukana.